Morjensta. No se on keskiviikko. Keskiviikko ilta alkaa hämärtymään. Päivä mä en oikeastaan arvatteko missä. Ei nyt koko päivä, ei mennyt vähän muutakin, mutta meni kyllä useampi tunti siinä meni puuhastellessa. Siinähän ne nyt on. Eli siihen piti vaihtaa koko akseli uusi, mitä on tehdä ja sijätteen nyt. Se on tuonne hitsattu kiinni tuonne ja siellä on holokit välissä ja mutterit ja tämä nyt katkii kyllä pois. Se on vaan vielä säätöjä varten siinä tämä kierretangon pätkä. Sitten lyhensin teloa ja kaksi tämmöstä lähti poikkeen näitä. Vieläkin on nyt kiristymisvarroa, mutta nyt se pelasi hyvästi. Nää testilenki ajoin sille. Mukavasti kuluukin. Minä voin teille ottaa tässä pienen videon nyt ja testataan sitä tässä. Nyt pitää lähteä lumitöihin, kun teillähän on lunta. Lumeajuraktori on tuossa alla niin sanotusti. Ressu alla. Pitää se tankata ja lähteä lumitöihin. Mutta joo, tässä on nyt mennyt tämä iltapäivä. Iltapäivä meni tämän kanssa. Yksi kaveri kävi, olihan se testattiin sitä makiita tää vähän. Se oli mukava tää se kairaus homma kanssa. Mutta minäpäs tähän ajan tässä. Minä laitan kuvuomaan tähän johon, niin sillä on vaan sopivan paikan. Niin kohta tullaan pimmeä, niin en tiedä sitten Siinä se saa kuvaa tänne, niin otetaan tähän vähän. Ajetaan tuohon. Pannaan vielä vähän noin päästä, niin näkyy ainakin. Kyllä muuten kulukkoa. Vielä voi vähän ehkä kirjaa niitä, niin se ei ruppee jäpimään tuo rengas, mutta kyllä se onnistui tuo korjaus. Ihan hyvää hommaa. Hyvisti hommaa. Mutta joo, minä lähden tekemään pikkusen lumityötäkään murralla. En tiedä, otanko siitä videoa. Minä katson, että jos ei pimeys nyt tule, niin minä otan pikku videon siitäkin teille. Mutta saa nähdä. Tälle videolle minun puolesta ei ku hyvää
keskiviikkopäivän jatkoa ja morjesta.